Olemme valmiit rakentamaan sinulle mahtavan talon Massiivikelosta järven rannalle Kuusamoon. Tontilta on näköyhteys Rukatunturin itäpuolelle. Rukan lähimpään rinteeseen on matkaa vajaa kilometri. Tontti sijaitsee Kuusamon kaupungissa Rukajärven kylässä puhdasvetisen Vuosselinjärven rannalla. Noin 6000 neliömetrin suuruinen tontti on nimeltään Saaruan sarastus. Tontilla on noin 150 metriä omaa, pääosin kunnostettua hiekkarantaa. Tontille on mahdollista rakentaa 2-kerroksinen kelotalo. Sinne johtava Onkiantie päättyy tontille, siis ohikulkijoita ei ole. Tässä vaiheessa voit vaikuttaa millaisen talon haluat. Rukan matkailukeskus on naapurissa. Nyt sinulla on ainutkertainen mahdollisuus rakennuttaa kausiasunto kesäksi tai talveksi tai vaikka kokoaikainen asuintalo. Massiivikelotalossa tulee olemaan kaikki mukavuudet ja mahtavat näköalat. Hiihtolatu ja kelkkailureitit ovat vieressä. Ota yhteyttä. Rakennus- ja kiinteistömarkkinointikamari, puhelin 040 5844 200. Nettiosoite on www.markkinointikamarisp.com ja sähköpostiosoite seppo.puustinen@markkinointikamarisp.com.